tarvitsenne korkeamman kamerajalan. Se on liian matala, ei voi seisoa, pakko istua. Vihdoin ja viimein on tullut se aika, että aletaan laittaa näitä osia, mitä tästä autosta on revitty pois takaisin paikalleen. Ja yritetään saada se siihen kuntoon, että sillä voi tosiaan ajaa sinne katsastukseen. Ja tämän jakson aikana kaikki ne, mitä tähän pitää tehdä, niin tullaan tekemään, joten voi tulla kohtuu pitkä jakso. Mutta lähdetään ensiksi tuolta takapäästä liikkeelle, eli lamput täytyy laittaa takaisin paikalleen, vähän johtoja pitää kolvata, ja joku oli laittanut sinne koriin ja lampun väliin vähän tuhdimpaa tököttiä, niin se pitää ensiksi repiä pois, sieltä voi olla kohtuu kova homma, mutta sieltä lähdetään ja siitä edetään sitten tänne keulapäähän ja laitetaan tämä auto siihen kuntoon, että se on taas yhtenä kappaleena. Mutta ei siinä, lähdetään hommiin. Tosiaan täällä takapäässä oli laitettu vähän tuurimpaa kampetta tänne väliin. Tämä on ihan kivikovaa tämmöistä, mitä liekko. Tämä on silikoonia vai mitä, mutta ihan saakelin kovaa. Ei tahdo lähteä pois oikein millään. Tämä on kova homma ottaa pois. Tuo lamppu on varmaan jossakin vaiheessa käytetty pois. Ja tätä ei varmaan ole käytetty koskaan. Niin täällä on tämmöistä oikeata, minkälaista se pitäisi ollakin tämmöistä, joka ei käytännössä kovetu koskaan ainetta. Ja sitä semmoista minä laitankin tuonne takaisin sitten. Ja sitten nämä johot vaatii uuden liittimen, ja mulla uusi liitin on, kiitos vaan Artolle siitä liittimestä. Lähetti mulle tosi edullisesti semmoisen uuden liittimen tuohon. Ja vähän pitää kolvailla tietenkin noita johtoja, mutta tästä lähdetään ja sitten edetään tuonne keulapuolelle käsin.
otin satulat pois ja panin ne tuonne elektrolyysiin vähän roosteen poistoon. Ne oli niin roosteessa, että parempi tehdä tämä jo tässä vaiheessa kanssa. Liukutapit oli tosiaan niin jumissa, että niitä ei saanut irti muuten kuin hakkaamalla ja kuumentamalla. Tässä on se yksi liukutappi, mikä oli oikeasti jumissa. Niin täytyy hommata uudet tappisarjat ja nuo kumisarjat, mikä se nyt on se korjaussatsi noita liukutappeja varten. Kaikki muu näytti olevan ihan ok kunnossa, joten tehdään noista satuloista nyt sitten kunnolliset heti kerralla. No niin, takapää on nyt laitettu, jarru pitää ilmata ja renkaat paikalleen, se olisi valmis. Etujarrulevyt on nyt tuossa, vaihdetaan tuonnekin uudet nuo satulat, mitkä on. Meillä on adapterit nyt vielä tuolla sorvarilla pienennyksessä, niin ne pitää jossain vaiheessa, kun ne tulee valmiiksi laittaa, niin sitten sapi pultaa kaikki paikalleen. Sen jälkeen etupään pystyy ilmaamaan, mutta nyt meillä laittaa nuo lokasuojat paikalleen tuohon eteen. Ja varmaan tuo puskurinkin on sillä suht kohta, että se on kuitenkin kiinni. Tämän pikkuletkohan voisi tietenkin vaihtaa tuohon kokonaan kiinteäksi, mutta on nyt tässä vaiheessa ainakin vielä. Se tulisi tuohon asti kiinteäksi. No toiset letkut, niin pannaan niillä nyt sitten kuitenkin vielä. No niin. Se on hiineä hiinettä yltääkseen. No, sen näkee sitten.
otin etujarrusta tältä puolelta pois. Samalla minä vaihoin tuonne pultit tuonne alatukivarsiin. Siinä oli semmoiset jotkut mitkä liian laitettu pultit, ja tässä oli mukana noita uusia pultteja, niin minä panin uudet pultit sinne samalla nytten. Ja tosiaan tässä on taas mennyt muutama päivä, niin mulla on nyt jarrusatulat maalattuna. Niitä minä en viittinyt kuvata niiden maalauksia, koska tässä oli semmoinen pöly, että olisi mennyt kamera varmaan, tai kamera olisi kärsinyt. Mutta nyt on teipit ja kaikki, niissä on lakka päällä, niissä on pelkästään normaali Sickensin 2K lakka päällä, niin saa nähdä kuinka se kestää. Mutta putkiremppa tai putken saikkaus on seuraavaksi menossa, ja otin tuon putken, mikä on tavallaan viimeinen tuommoinen yhdistysputki, mikä ylittää tuon vetoakselin tuolta sen pois. Minun täytyy sitä vähän lyhentää, kun minä vaihan tuon 50-senttisen äänenvaimentimeen, mikä ei mahu kunnolla tuonne alle. Kävin ostamaan usein puolet pienemmän vaimentimen, ja se mahtuu hyvin tuonne. Ja siinä on tuloreikä keskellä, kun tuossa se on tuolla sivulla, niin minun täytyy pikkusen sitä putkea nyt lyhentää, että minä saan vaimenita tavallaan tuonne sisällekäsin menemään. Mutta mä alan sitä seuraavaksi jumppaamaan tässä sitten. No niin, pakoputkeen on tehty kiinnikettä. Se on rosteripuikolla hitsattu tuo musta rauta tuohon, että ei pitäisi ainakaan roostua ihan oikealla. Se ei ole, pitäisi olla 309 ilmeisesti puikkoa käyttää, että kun rosteri mustaa hitsaa, mutta mulla ei ollut kuin noita 316, niin niitä vein. Kylläpä se siinä luulisi pysyvän, eikä se nyt ala varmaan ruostumaan siitä. Sitten adapterit on nyt saatu. Ne on siinä. Kiitos vaan Markulle niiden teosta. Ottaa pois ottamisesta pinnasta vähän sen. Ja uudet pultit on tullut tuossa, ja tässä on referenssi, minkä mittaiset ne pitää olla, niin nämä joudutaan katkaisemaan. Ei tosiaan löytynyt oikealla kierteellä olevia tämmöisiä pultteja, tai olisi löytynyt, mutta olisi joutunut 100 kappaletta tilaamaan, niin minä nyt tilasin sitten vähän pitemmät, jotka on tällä tähtipäällä XZN:llä, vai mikä se nyt on olemassa nuo kierteet. Mä oon muistaakseni, olikohan nämä A8 Audista takajarrussa tuloitten pultit. En muista vuosimallia. Ja sitten on uudet jarruputket, jotka on tarkoitus laittaa satulasta tuonne. Ja ne ei ollut tarpeeksi pitkät ne putket, mitkä mulla tässä oli. Eli alun perinhän minä vaihoin tänne tuon putken, mikä on tuolla. Ja tästä tämä, Ja alun perinhän siinä oli tämmöinen putki, mikä olisi tullut satulaan, mutta tämä ei ole tarpeeksi pitkä, niin vaihdetaan nyt tämä koko linja kovaksi putkeksi tuonne asti sitten siihen. Mutta ei siinä. Minä alan nyt värkkää nämä, ja jos päästäisiin jossakin vaiheessa jo ilmailemaan sitten näitä jarruja. No niin, meppä nyt sitten. Elää nyt viitti. Kiinteät jarruputket on nyt tuolla, ja mikä tässä mielessä vastustaa on se, että tuo adapterien pultireijät ei ole aivan täysin samassa kohtaa, mitä ne on näissä satuloissa, niin ne oli vähän kireät vääntää paikalleen, mutta ainakin ne pyssyy, ja levy pyörii hyvin, ja mitään kahinoita ja kuhinoita ei kuulu, niin se on siinä. Toinen puoli vielä, ja sitten päästään ilmailemaan. No niin, vihdoin ollaan valmiina ilmaukseen. Ja toisen puolen laitoin, ja tuonnekin laitoin palat jo. Ja eikä tuolta fänkärin takapuolelta lähdetään, tullaan tähän ja mennään tonne ja sitten tänne kuskin puolelle eteen.
No niin, vihdoin ja viimein. Saa startata, voi lähteä aiemmin. No niin, vihdoin ja viimein on auto saatu ainakin ulos tallista. Kävin tuossa pienen testilenkin sillä heittämässä ja se sammui kesken kaiken. Aivan kun se ei saisi bensaa. Ja kiitoksia vaan Johunille vinkkeistä. Voi olla mahdollisesti bensarele. Mutta tai joku maavika siinä loppu keskuslukitus toimimasta ja aivan niin kuin se, kun se löpii flektin päälle, niin se loppuu käymästä tuo auto, eli se loppuu saamasta bensaa, mutta en tiedä mikä vika on nyt sitten seuraavaksi edessä. Jarru tuntuu tosi pehmeältä ja kuskin puolen satulla tai kuskin puolen levyissä ei näkynyt juurikaan jälkiä, vaikka me poljin jarrua, niin luultavasti siellä on ilmaa vielä niin paljon siellä linjassa, että se ei yksinkertaisesti vaan käytä sitä puolta. Täytyy niitä vielä tutkia ja katsoa. Minä luulin, että mä olisin päässyt tuolla jo mahdollisesti nyt katsastukseen, mutta ei vaikuta lähteä ennen kuin kaikki pelaa ja tosiaan se pysyy käynnissäkin. Mutta nyt meillä on siivoamaan tämän tallin ja ajan varmaan tähän sisälle sen uudestaan sen jälkeen ja alan tutkimaan, että mikä siinä on vikana. Jos sieltä löytyisi vaikka ajotietokoneesta jotakin koodia tai mahdollisesti muuta vastaavaa, niin sen pohjalta lähteä sitten tutkimaan sitä. Mutta vielä ei päästy katsastukseen, vaikka tässä nyt melkein 3 vai 4 viikkoa tuon kanssa värkättiin, että oltaisiin saatu se siihen kuntoon, että sillä pääsee katsastukseen. Mutta ei voi mitään. Joskus tämä on tämmöistä. Mutta ei siinä. Muistakaa tilata lakkeja. Nyt kun on talvi, niin on hyvä pitää lippalakkia päässä joka paikassa. Mutta ei siinä. Tältä kertaa morjens.